Tervetuloa Hessun kahvilaan ja kätketööreihin. Täällästä ollaan jälleen Suomen Ateenassa Jyväskylässä valtavien kuvauslampujen hikisessä loisteessa elokuun illassa. Ja tällä kertaa pöydälle on putkahtanut Nokialta armollisesti lähetetty Nokia N97 Mini. Siitä kiitokset sinne Kellahden suuntaan, että läiskähtää morjenstoaan. Kyseessä on siis Series 60 puhelin, jonka Nokia lanseerastossa oli jokin aikaa sitten, mutta nyt se vasta uiskenteli tänne Hessun kahvilan testipenkkiin. Täällähän aikaisemmin kerran testattiin Nokia N97, joten tämä ei ole ihan vieras laite teille. Muutenkin nämä laitteet ja teknologiathan on meille kaikille yhtä rakkaita ja tuttuja. Kotiotakka täällä kätketöydessä me aina testaillaan. Tässä on siis, tai missä se nyt näkyykään, täällä pyörii Nokian esittelyvideota aiheesta ja on muuten ihan näppärän näköinen laite. Tässä se on myöskin livenä täällä pöydällä, joten mennäänpä katsomaan. Eli kyseessä on siis tämän näköinen laite. Tässä on 5,4 megapikselin Carl Zeissin linssillä varustettu hyvä kamera. Ja siinä on vähän tämmöistä LED-salmavaloa. 8 gigatavun muistia pukkaa sisäisesti. Ja tuki on myös 16 gigan muistikortille. Mini-USBllä tai mikä tuo lieneekään nykyään micro-USBllä ladataan ja tieto siirretään. Kameran laukaisunapit löytyy täältä. Zoomaus kautta volumenapit tuosta. Ja mikä parasta, tietenkin 3,5 mm plugi suoraan kuulokkeet saa siihen kiinni ja vietä näppäin. Se tosiaan tukee tietenkin, VLANit löytyy, nopeat GPRS:t ja 3G:t, sieltä löytyy painoa noin akun kanssa 138 grammaa ja koko tällä näytöllä on 3,2 tuumaa numerotieto viisaille, tämä mainittakoon. Resoluutiohan näytöstä löytyy 640x360 pikseliä NHD-resoluutioksi, kutsutaan myös tätä. Ja totta kai löytyy asennon tunnistin, kirkkauden säätö, läheisyys, tunnistin, proximity sensor, ympäröivän valon tunnistin ja niin edelleen. Eli ihan hyvin pitkälle täydellinen setup kaikkea mahdollista tunnistinta, mitä nyt nykypäivän tämmöisestä sofistikoituneesta matkapuhelimesta pitää löytymään. Ja siinä näkyy myöskin homescreen, josta Nokia niin hyvin tunnetaan, eli Nokian laitteistahan löytyy tämä homescreen, johon käyttäjä voi sitten itse customoida sitä näyttöä, miten sen haluaa näyttävän ja mitä sovelluksia eniten käyttää, niin niitä tietysti siihen kannattaa lätkiä. Eli mulla tässä näkyy puhelimen, kun siis kellon lisäksi näkyy tietysti toi profiili, päivämäärä, useimmiten käytettyjä sovelluksia ja sitten kavereiden, läheisten noita pikavalintoja puhelinnumeroille tuosta vaikka rouvalle, jos lähtee soittamaan, niin tästä voi sitten valita, että miten se homma etenee. Soitetaanko vai lähdetäänkö viestiä vai mitä tehdään. Resistiivinen näyttö on, eli siis kynnelläkin voi tökkiä, koska painetta pitää siihen painoon saada. Ei riitä kapasitiivisen näytön tyyliin tämmönen kosketus, eli näin, vaan pitää hiukan antaa enemmän forcea tälle näytölle. Mutta hyvin toimii. Ainoa mikä erikoista entiseen N97:ään verraten on se, että tässä ei tullut kynää mukana, eikä tässä ole myöskään N97:stä tuttua kynää missään täällä jemmassa. Mutta Mercedes-Benzin ovesta imitoitu sarana kyllä löytyy. Kyllä on rapsakka tunnelma, kun tätä läpsyttelee menemään. Tämä on aika addiktiivinen. Tähän jää vähän niinku koukkuun. Kyllä. Ruotsalainen O siis ja Ö ovat tämän Shift-nappulan takana, joka aluksi on hiukan erikoista, mutta siihen oppii aika nopeasti. Muutoin tämä näppäimistä tuntuma on erittäin hyvä, vaikka tämä onkin pienempi kuin esimerkiksi N900, niin mun mielestä koska nämä näppäimet sijaitsevat hiukan enemmän erillään toisistaan kuin siinä, niin erittäin hyvä kirjoittaa. Kyllähän tälläkin kirjoittaa, mutta on siinä ensin vähän opiskelua, mutta molemmissa puolensa. Mitä mä käytin tässä eniten, oli tietenkin Kartat-sovellus, koska kuten kuvasta näkyy, niin olin tuolla Texasissa Amerikan Yhdysvalloissa tällä kesänä käymässä ja siitä on Hessun kahvilassakin aika paljon puhuttu, niin täysin ja vain ja ainoastaan luotin tähän laitteeseen navigoinnissa. Elikkä mulla oli tuossa koko Amerikan kartat 1,3 gigatavua, tuonne latasin ovi suitella tuohon puhelimeen ja se toimi kuin junan vessa. Se toimi kuin buikki ja oikeastaan niin kuin, jos mulla olisi tuo puhelin itselläni, niin en mä tarvisi itse asiassa mitään muuta navigaattoria. Niin hyvin se pelasi. Jopa Amerikassa, puhumattakaan siitä, miten hyvin se pelaa Suomessa. Mulla ei ollut Amerikassa ainakaan Texasissa, kun yhdessä ainoassa risteyksessä oli sillä, että se sanoi, että se käänny rampista oikealle ja se ramppi oli just kohdalla. Että muissa se sanoi aina, että käänny kilometrin päästä oikealle. Tai vauhdista riippuen.
mutta siis tosi hyvin pelas navigointi. Ja mikä parasta, mun mielestä tää on uploadien arvoinen asia. Se on ilmaista Nokiassa. Sekä ne kartat että se navigointi on täysin ilmaista tässä puhelimessa. Ja monessa muussakin, vaikka E71 esimerkiksi Nokian puhelimista. Eli Nokia Maps, toimiva ratkaisu, erittäin loistava, hyvä systeemi. Tässä nyt esimerkiksi sitten näkyy tämä Nokia Mapsin käyttöliittymä. Ja mä voin esimerkiksi tallettaa tuonne noita paikkoja ja synkronoida se ovitilini kanssa sitten niitä mun tuttuja paikkoja, mihin mä, tai tuntemattomia paikkoja, mihin mä haluan esimerkiksi navigoida, niin jos mun puhelin jostain sitä crashaa tai muuten häviää, niin mä pystyn synkronoimaan niin mun ovitilit takaisin tonne. Et siis sekin on viety ihan hyvin pitkälle. Mä pystyn jakamaan sijaintiasetuksia tolle ja olemaan niin kuin kavereiden kanssa jonkunlaisessa interaktiossa tällä ja niin poispäin ja niin poispäin. Siihen jatkuvasti kehitetään lisää. Sieltä löytyy, niin kuin näkyy tuossa ruudussa, Lonely Planet ja Michelin ja vaikka mitä tämmöisiä lisäkilkkeitä. Eli sinne saa niin kuin tämmöisiä kiinnostavia paikkoja erilaisista palveluista ladattua niille kartoille. Et kun sä oot jossain ulkomailla, niin sä voit sitten kätevästi navigoida vaikka johonkin hyvään Michelinin suosittelemaan paikkaan, katsomaan kauniita maisemia tai mitä ikinä niissä onkaan. Ja tietenkin sen lisäksi sieltä löytyy Lonely Planetin ohjeita ja vaikkahan tuota mitä. Elikkä toimiva ratkaisu. Mä oon niin kun ehkä eniten noista puhelimen ominaisuuksista tietysti median kuluttamisen lisäksi niin käyttänyt tota Kartat-sovellusta ja se on oikeasti hyvä. Karttojen lisäksi mä olen tietysti käyttänyt median kulutusta aika paljon, elikkä mediaa, käyttänyt Spotifyta. Sitten mä oon podcasteja ladannut tuolla, toimii hyvin, kaikki videopodcasteja ynnä muuta katsellut sillä. Ja sitten ehkä yksi, mitä mä eniten käytän, niin kun, tai paljon käytän puhelimessa, on tietysti näin kesäaikaan, vaikka olenkin nyt vähän tänä vuonna vähemmän pelannut golfia, niin Golf Softa nimeltänsä M-Scoreguard, joka on itse asiassa erittäin hyvä softa matkapuhelimille, jos pelaa golfia ja on Series 60 puhelin, niin tästä hyvä softa. 19€ se maksaa ja on web-palvelut ja on systeemit. Ja... niin, no sitten semmoinen pikainen yhteenveto tästä analyysistä ja tarinasta. Eli mä olen tosiaankin käyttänyt sitä nyt muutaman viikon. Mullahan Series 60 puhelimia ollut ennenkin. Mulla on nyt tällä hetkellä käytössä iPhone. Sitten mulla on myös käytössä Nokia N900. Eli mulla on iso repertuari erilaisia laitteita. Multa löytyy iPadia ja muuta, mihin mä niinku tavallaan benchmarkkaan ja mihin mä vertaan tota laitetta. Hyvä puhelin. Se on itse asiassa mun mielestä parempi puhelin kuin esimerkiksi N900. Ja se on erittäin hyvä karttasovellusten ajoalusta, eli navigointilaite. Mun mielestä se on siinä jopa parempi kuin esimerkiksi iPhone. Se on siinä parempi kuin N900, koska N900 on Nokia Maps, mutta siinä on vasta ykkösversio, siinä ei ole paljon sanomista. On ihan jees musaplayeri, ihan ok podcast-systeemi. Mun mielestä ne ei ole iPhoneissakaan eikä Applellakaan ihmeellisiä ole. Ehkä N900 toi G-Podderi on sitten jopa parempi niin kuin podcast-sovellus. Se on vähän niin kuin tietokonemaisempi. Näissä asioissa se on erittäin hyvä. Sitten taas näppäimistö löytyy, niin kuin sanottua tästä, tämä kuvertynäppäimistö, niin se on mun mielestä hyvä, vaikka siitä nyt ää ja ö onkin sillä vähän hassussa paikassa. Se on kuitenkin laitteena niin kuin kaunis, sillä lailla sopiva taskuun menevä. Ja tietenkin erittäin hyvä ominaisuus on tämä hyvä kamera. Siis se ottaa hyvää videoa, se ottaa hyvää valokuvaa ja siellä on tosiaan riittävästi muistia. Tämä on todella semmoinen käypäinen laite niin kuin moneen hommaan. Ainoa missä ehkä antaisin vähän miinusta on toi selainpuoli, että se ei niinku internet-selaimena se ei ole kovin robusti, että se on vähän kökkö tuo mun mielestä toi Series 60 selain. Mutta silläkin hätätilassa kyllä webbiä selailee, mutta se ei ole siinä mielessä niinku mobiiliselainlaite kuin esimerkiksi joku N900 tai iPhone, jotka taas on sitten huomattavasti kyllä parempia siinä. Mutta mukavaa on myös sitten nämä puhelinnappulat tässä, että tässä on vastaus ja sulkemisnappulat tuossa tässä itse ohjain tai tässä puhelimen etupaneelissa, että sitä on helppo siitä käyttää. Toi on semmoinen hyvä puhelin, jossa on myös tietokoneominaisuudet. N900 on puhelin, tietokone, jossa on vähän puhelinominaisuuksia, jos näin voisi kiteyttää homman. Että Hessun kahvilan kätketöörit antaa ihan hyvän arvosanan, sanotaan nyt vaikka 8+. Aika hyvä. Kiitoksia jälleen kerran. Mä oon Hessu Järvinen. Tää on Hessun kahvilan Gadgeteurit video-ohjelma, jossa arvostellaan siis laitteita. Pysy kanavalla. Tää näkyy YouTubessa ja ties vaikka missä kaikkialla. Kiitos sulle. Palataan. Moi.